18. päivä tammikuuta ja 83. Taata tuli käymään meillä ja ruvettiin muisteleen Kyrösjärveltä sitä Kyrösjärvi-laivasta, ja kun isä on ollut siellä monet vuodet oli siellä laivalla, niin sen aikaisia juttuja. Muistaaksä yhtään, koska Kyrösjärvi-laiva olisi tullut, että et sä muista semmoista? En minä muista tarkkaan, nyt tällä kertaa se jossain papereissa on, mutta se oli siinä, sanoisinko 1900 tai vähän ennenkin jo. Sä oot sitten pikkupoikana nähnyt tämän laivan ja varmaan matkustikin siinä. Joo, ja matkustin, kirkolla käytiin, se oli säännöllinen kirkkovuoro aina joka sunnuntai Heittolasta Ikaalisiin ja taas sitten kirkon päätyttyä tuotiin taas kirkkolaiset kaikki takaisin kaikkien pitäjän välilaitureihin pidätettiin, sitten otettiin ja jätettiin, ja se kirkkomatka aina oli silloin, että 8 lähdettiin Heittolasta ja sitten päästiin siinä 9:30 Ikaalisiin ja taas kirkon päätyttyä tultiin takaisin. Se oli aina sunnuntai matka sillä lailla. Joo. Ja kirkkolaisia oli valtavasti aina silloin, ja silloin minäkin isän ja äidin kanssa pikkupoikana jo kuljin. Sitten mukana oli jo sitten siinä laivassa. Joo. No sitten sitten sä muistat, sitten sähän olit siellä ensiksi vähän aikaa, olit muuten siellä laivassa niin kuin täkkimiehenä ja lämmittäjänä, mutta sitten sä kävit sen kapteenikurssin ja rupesit sitä laivaa ajaan, että olit laivan kapteeniksi siihen, ja muistaaksä mikä vuosi se oli? Se oli 28 vuonna, kun se Valennusville, se edellinen kapteenipäällikkö, niin kuoli äkkiä sydänhalvauksen talviaikana. Ja minä sain sitten kuulla sitten, että hän on nyt pois ja sitten tilalle sitten pitäisi saada sinne, ja mulla sitten rupesin ajattelemaan, kun se Valennus sitten kuoli, niin minä sitten yhtiön puolesta toimitettiin kapteenitutkinnolle Raumalle, ja sitten sen jälkeen minä aloin sitten toimia sitten siellä päällikkönä ja ajettiin ihan samanlaisia vuoroja kuin ennenkin. Se vuorot oli aina täältä Kyröskoskelta, lähdettiin kello 7 Heittolaa kohti. Poikettiin Ikaalisten kauppalassa ja siitä jatkettiin sitten taas sinne Aurealopen perälle sinne Heittolan reitille, että poikettiin niihin 5-6 välilaitureihin joka kylässä, ja sitten Heittolaan aina jäätiin yöksi. Se oli siellä aina laivasten yön Heittola Kauppilan talossa oli meillä kortteeri yhtiön puolesta. Sitten aamulla taas sieltä lähdettiin kello 7 sitten Kyröskoskea kohti samaa reittiä. Tulitte Ikaalisten kauppalan kautta? Ikaalisten kauppalaan tuotiin sitten kaikki matkustajat, jotka oli Ikaalisiin asiaa, ja sitten jatkettiin tänne Kyröskoskelle. Ette te poikennut Röyhiöön? Ei, mutta kun joskus semmoisia tapauksia oli, että Röyhiön kohdalla joku vene toi siihen sitten veneellä noin matkustajia, otettiin siitä Sivanissaaren kohdalta niin laivaa ja sitten tuotiin sillä kosti Kyröskoskelle. No sitten tämä Kyröskoskella, niin eikö se laiva, niin se tuli tuonne Niskalarantaan? Se tuli ennen Niskalarantaa, kun ne vie täällä niin sanottua höylän puolella ollut mitään vielä semmoisia laivalaituria, niin se oli Niskalarannassa, se oli se matkustajalaiva, ja siitä sitten noin kävelemällä täytyy matkustajien... Se lähti nyt sieltä Höytölästä, se lähti niin moneltako laiva? Heittolasta. 7 ja Kyröskoskella se oli... Kyröskoskelta kuoli 9 jälkeen siinä, että vähän 15 eli 9 oli, että hyvin kerkis matkustajat sitten kävelee siitä alalaivalle sitten se... Niin, ne käveli sen... Se oli käveltävä sitten se maamatka. Sen tuon nykyisen Käpylän läpitte siitä. Niin, sen Niskalan talon pihan läpitte ja ja sitten sieltä vanhasta sillasta tälle puolelle laivarantaa. Ja kello 10 lähti sitten Kyröskoski Siuroa kohti, että se pääsi sitten Siuroa siihen aikaan, kun postijuna juuri sitten taas saapui sinne, että postijunalla pääsi matkaan.
matkustajat sitten Tampereelle. Joo, joo. Se oli semmoinen yhteys, että kun Heittolasta lähti 7 aamulla, niin oli sitten Tampereella siinä jälkeen yhden sitten, että se oli niin, että semmoinen aika Se meni oli siihen aikaan jo nopeita sitten. niin, ja sitä sanottiin jo kauhean mukavaksi, että kyllä nyt kelpaa, kun jääesteitä kaikki meni ja laivaliikenne tuli, niin puhuttiin sitten, että kyllä nyt kelpaa taas elää, kun mun maailman kanssa ollaan yhteydessä, että näin nopeasti päästään käymään kaupungissa ja asioita ja sitten ja kotirantaa saadaan palata takaisin ja niin poispäin. Oli kovasti tyytyväisiä, että he silloin osattu kuvitella, että nyt on niin semmoinen aika tulee, kun nyt on, että onnikoilla ajettiin jo joka talon rapun edestä. Niin onnikoita oli hyvin vähän, että Ei siihen aikaan niin ollut vielä ollenkaan. Joo. No sitten sitten mä muistan siellä Petsamon rannassa kloppina, niin muistan ne semmoiset vaunut, ne oli siinä rautialla väenkuljetusvaunut, sanottiin, että niillä kuljetettiin joskus laivaväkeä. Joo. Että oliko se sitten, kun tehtiin Höylän tykön, niin toi laituri. Joo, se tuli sitten, kun se kehittyi sitten jo niin että siihen tuli yhtiö niin pitkälle, että yhtiö laittoi sitten sillan siihen sahalta vähän tänne päin siinä Höylän tykönä ja sitten rautatie vedettiin sinne ihan päähän ja sitten yhtiö tilasi jostain pari semmoista matkustajavaunua, että jolla sitten kuljetettiin tämä väli sitten ylälaivalta alalaivalle aina rautatietä myöten. Rautatiemöille, niin se oli se pässi veti sen. Niin, se veturi sitten se pässi, mikä siinä nyt on ollutkin, niin se sitten aina passasi sen ajan, aina kun laiva tuli, niin se vei sitten ja taas illalla taas sitten 7 aikaan, kun Kyröskoski tuli Siurosta, niin taas toi sitten ylälaivalle taas väet, niin se oli jo kauhean mukavaa, ihmiset ihaili, että kyllä nyt kelpaa, kun ei tarvitse noita Niskalan korkeita kivisiä mäkiä kiivetä ja kantaa noita kalakkujansa ja niin poispäin. Joo, mä muistan ne vaunut, ne oli niin sen pituiset niin kuin nykyaikainen rekan lava ja siellä oli puupenkit, niin kuin vanhanaikaisessa junan vaunussa. Joo. Sitten semmoinen katto siinä oli, mutta ei siinä ollut lasia ollenkaan. Pari 3 vuotta sen jälkeenkin, kun se liikenne jo lopetettiin, se matkustajaliikenne, niin ne oli siinä sivuraiteella. Pidettiin vaan siltä varalta, että jossain tilanteessa tarvitaan ja muuta, niin ei niitä sitten, kun ei niitä muualla tarvinnut käyttää eikä voinutkaan käyttää, niin ne oli siellä sitten niitä niin muistona, että sitäkin varmasti sitten muistat juuri sitä. Joo, kyllä mäkin muistan. Mutta sitten eihän sitä laivaan yksin ollut ihan ihmisiä varten, että sillähän ajettiin Kyrö-yhtiö ajoi puutavaraa. Joo, se oli sillä viisin aina, että se matkustajavuoro tehtiin sillä lailla, että sitten kun tultiin 9 jälkeen tänne kotirantaan, niin se oli joka päivä sitten, kun Kyröllä oli siihen aikaan se halkojen poltto vallan kysymyksessä, kaiket talvea ajettiin pitkin järvirantoa siinä Ikaalisten pitäjille halkoja ja sitten päivällähän käytiin hakemassa halkolasti aina sitten välillä. Sitten, että se kesti noin 3-4 tuntia, kun käytiin hakemassa halkolastia, joka vietiin taas tyhjäproomoja ja täysin aina tuotiin, että se oli sitten aina välityönä päivällä. Niin se haettiin Luhalahdesta vai? Luhalahdesta ja Penjonlahdelta ja... Se oli Penjonlahti on Röyhiö. Se on siinä vähän Röyhiö. Niin. Ja sitten kyllä niitä pitkin oikeastaan Vatulasta saakkakin ajettiin yhteen aikaan. Siellä Kilvakkalan sillan alitte. Sitä vasta täytyy tehdä erityinen proomukin, kun se silta on niin kapea, että nämä normaaliproomut ei mahtunut, niin tehtiin semmoinen kapea proomu, sanottiinkin aina vatulainen. Joo, ja sitten se sai semmoisen nimen se kapea proomu. Sitten usein käytettiin sitä kapeata proomua, vietiin matkustajien sillä, kun esimerkiksi helluntai-aattona ja juhannusaattona oli valtavat yleisötulvat. Niin ei laivaan olisi mahtunut niin paljon, kun se laivaan oli rekisteröity 72 henkeä, mutta kyllä mä siinä vein hyvällä ilmalla melkein 100 henkeä. Mutta kun niitä oli melkein 200 henkeä, niin otettiin sitten se vatulainen proomu, se oli pieni, pikkuinen proomu, niin se laivan perään, niin vietiin sitten
sitten Ikollisten kauppalaan saakka aina matkustajia, niin päästi, sitten kaikki matkustajat pääsi, jotka halusi, niin semmoisena juhlapäivän aattonakin sitten kotiinsa ja niin poispäin. No ei siellä tukkilauttoja hinattu sitten? Ei laivalla hinattu siihen aikaan, se oli... No oli ne polttoonit vielä. Se oli hevospolttoilla. Se oli semmoisia hevosponttoita, että siellä oli semmoinen suuri ponttori ja majakka tehtiin, hevosella oli oma talli ja miehillä siellä sitten oma semmoinen asuntohuone. Se oli tukkien päälle tehty semmoinen tukkien päälle lava. Niottu semmoinen lava, että se kannatti hevosia hyvin ja siellä oli 6-8 miehiä aina sitten siinä ponttoilla miehiä. Joo. Ja aina semmoinen ankkuri käytiin sitten soutamassa noin 100 ja 150 metriä pitkä vartti. Niin. Ja airoilla soudettiin semmoinen suuri vene sitten, missä oli ankkuri ja pudotettiin se aina sitten ja sitten huudattiin vaan sieltä, että ajelee, niin hevonen lähti taas kiertämään sitten siinä ponttolla. Niin sitä väkipyörän ympäri. Niin, semmoinen vorokki. Niin, ja se vorokin kiersi, niin se oli hevoskierroksella kaikki ponttoot siihen aitiin. Ei silloin ollut vielä sitä keksintöä, että moottoreita olisi ollut, että polttomoottorilla olisi sitten hinattu tai niin, varpattu. Se oli sitä aikaa. Ja niitä oli aika montako, oliko niitä monta Kyrösjärvellä vai oliko yksi vai? Ai niitä ponttoreita? Niin. Niitä oli valtiokin paljon toi puita sieltä Kurusta saakka uitettiin keväällä. Heittolaankin, niin taisi 30 lauttaa tuolla Heittolaakin. Siinä oli sitten kaikkien muidenkin Kyrön ja Alströmin ja muiden, mutta valakin porilaista tavaralla juuri, niin kaikki hevospelillä ne tuli, että se kesti se polttoiden peli melkein se lähelle syksyä sitten, kun aina tänne Niskalarantaan tuotiin ja sitten laskettiin tästä koskesta alas. Mä muistin, että oli varastos siellä sitten siellä Niskalan rannassa siellä 5-6 lauttaa. Selkäkarille asti. Niin. Ja pitemmälle. Ja aina sitten se kovat uittolaskut aina yötä päivää sitten tästä ja Siuro kirkolta. Sitten Hämeenkyrön kirkolta taas laitettiin lauttaa ja taas vietiin samalla lailla Siuroon sitten, että siellä se taas uitettiin sitten taas sinne Kokemäenjokeen, niin kuin porilainenkin tavara ja Kyrön tavara tuotiin sitten omalle sahalle sitten uittamalla ja niin poispäin. No kuinka siihen aikaan, niin sitten kun niitä halkoja tuolta Luhalahdestakin tuotiin, tuotiinko ne uittamalla niitä puroja myöten? Joo, kun se oli, silloin ajettiin talvella sitten vaan lähemmäksi puroja siellä Juhtimäessä ja siellä kaukana perällä, niin se olisi ollut pitkä matka ajaa hevosella tänne Luhalahden rantaan. Niin joen rannalla ajettiin ne halot ja sitten kun keväällä jäät lähti, niin ne uittamalla tuotiin sitten, ne tuli tänne Kyrösjärveen ne halot sitten yksitellen ja siinä sitten siellä oli paljon naisiakin töissä ja kaikenmoista nuorta väkeä, osa heitteli proomu vietiin. Niin ne oli se oli lauttana sitten siinä, niin siinä kosken edessä. Niin. Ja sitten siitä järvestä vaan kantamalla, kun ne vietiin vai oliko ne miten nosturi? Oli semmoinen lautta, semmoinen väliaikainen 3-4 tukista tehty semmoinen lava ja siinä sitten oli pari miestä ja naista ja sitten aina kurotti sitä vetestä ja heitteli sitä proovua sen laidan ylitse vetestä niitä halkoja alkuaikana. Mutta paljon nostettiin maallekin sitten, sen tähden ei juuri oli kiire, että kun ne taas upposi hyvin pian sitten niin kuin koivuhalkoja, niin ei peritty järvessä kauan, niin nostettiin maalle sitten aina väliaikaisesti niin kauan kun saatiin vetestä pohjalta sitten vaunuilla sitten taas vietiin sitten maalta sitten taas sitten proovuun. Sitten se aina myöhemmin, jolle ei ole näin kiirutta, kun ei ollut se uppoamisen vaara. Minä muistankin Trasserin isännöitsijä, se oli hyvin tarkka siinä, että heti kun ensimmäinen halko tulee Luhalahteen, niin täytyy siksi olla siellä proovu. Että sitä suri juuri, että niitä uppoo niin pian koivuhalkoja vei vettä keväällä aikaisin, kun se puolituoreena sinne jokeen heitetään, niin niitä melkein
melkein puolet sitten uppoo sinne matkalle. Mutta mä muistan niin, että on kuullut, että ne oli oikein siellä järveen meni niin kuin, ja sieltä kantoivat maille. Kyllä, niin sillä lailla. Niin, Että sitten kesämpänä tietysti. Joo, kesämpänä sitten jo, niin, sitten mentiin polvia tai melkein toisinpäin kuin suolivyötä ja sieltä ja sitten kannettiin sitten maalla niitä ja sitten heiteltiin sinne ja toiset taas sieltä otti ja pinos sitten. Niin, eikö ne käyttänyt semmoisia kottikärryjä, semmoisia, Niin sitten kottikärryjä. millä lastattiin? Se joo alkuaikana, mutta sitten kyllä Tuli laitettiin semmoiset ponttoot ja sitten ponttoiden päälle laitettiin sitten rautatie ja sitten vaunut, että oli parillakin vaunulla, että se vaunut täytettiin siellä maalla ja niin se tuli sitten se rautatietä ja ponttoiden myötä proomon päälle. Joo. Ja sai proomon päällä vaan kaataa siinä nurin, niin meni kaikki sinne proomon ruuvaan sitten. Joo, kyllä mä muistan kai, mutta muistan vähän semmoistakin, että niitä oli semmoinen iso kottikärryt, että lankkua myöten tuotiin. Joo, se oli alkuaikana, oli kyllä. Sitten se laiva tuotiin, tuo proomu hinattiin niin tuonne Lapinnokkaan. Se tuotiin Lapinnokkaan. Siellä sitten taas miehet purki ja niin, siellä oli oma sakki. Siellä oli kans ne rautatievaunut, semmoisia niin halkuvaunuja. Se oli toi tuominen sitä Koskenniskasta. Ryssätuominen. Niin sanottiin. Niin se oli se homma aina sitten, että sillä oli aina noin melkein taisi olla parikymmentä naista siellä sitten, se oli melkein naisia, että siellä miehiä paljon olkoon, niin ne oli käteviä nakkeleja sieltä proomusta sitten sinne ylös ja siihen vaunuun sitten pinoon ja sitten hevosella vedettiin sitten sinne maalle sitten kauemmaksi ja pinottiin sen jälkeen kunnolliseen pinoon sitten niin sanottuun varastoon, josta sitten sen jälkeen aina tuotiin tehtaalla. Mä muistan ne pinot, se taisi olla sellainen yli 2 metriä korkea, niitä oli 2 rinnaa ja sitten kolmas tehtiin, sitten kun siihen jäi rako väliin, niin kolmas tehtiin sinne päälle, että ne kuivui. Joo, kauhean korkeita että se ilma vielä sitten, ja tilat oli pieniä niin, että ne mahtoi vähän pienempään tilaan, kun oli valtavat määrät, kun niitä tuhansia kuutioita, kun tuotiin. Joo, kyllä mäkin ne muistan. Se oli vallan se höyryntä, kun vallan halkoja päällä, ei mitään muuta poltettu, se oli ainoa se halko. Joo. Ja sitten taas paljon poltettiin halkoja sitten näin asunnoissa täällä tuotiin. Niin, se oli halkolämmitys vallan koko kylässä. Mottipuina niin työväille ja kaikille. Kaikki oli niin halkopeliset, ei silloin öljyjä käytetty eikä joo. Mutta sitten siitä laivapelistä vielä, niin muistaakseni sitten koska ruvettiin ajaa laivalla niitä lauttoja ruvettiin ajaa? Se muuttui sitten silloin, kun alkoi sota ja sitten tuli niin kiirettä sitten jo, että täytyi niitä. Se talvisota? Niin, sen jälkeen sitten. Niin sitten tuli niin kiireellistä sitten, että täytyi nopeasti saada niitä puita sahoille ja sitten tänne uitolle ja siinä oli sitten sellaistakin jonkinlaista bensiinipulaakin oli, että ettei ne moottorikko ole saanut, täytyy puukaasulla sitten niitä moottoria käyttää. Ja se oli niin kuin hankalaa sitten sillä varpimoottorilla enää se lauttojen tuonti, niin silloin sitten laivallakin uittoyhtiö vuokrasi sitten Kyröltä sitten laivan, että tuotiin sitten laivallakin, niillä öisin usein ajettiin sitten niitä lauttoja. Joo, mutta niin kuin ensiksi ajettiin sitten niillä ponttoilla, mutta sitten sinne tuli ne uittoyhtiölle niin ne moottorikin. Joo. Se oli moottori ja se moottori veti sitä, se laskettiin kanssa ankkuria taas. Ei, se oli varppaamalla. Niin samalla lailla. Joo, ankkuri. Joo, ettei se oli heittämässä ankkuria. Joo, ja sitten taas kelasi sen vaijerinsa takaisin. Niin, tahtoi lautta vielä. Mutta eikö Kyrösjärvillä ajanut samaan aikaan jo sitten niiden kanssa? Kyllä se ajoi sitten auto, kun ne kerinyt ne moottorit, että moottori oli niin vähän, kun täytyy viedä alaveteenkin. Sitten taas toisia moottoria, niitä oli niin vähän, että täälläkin, että ennen kuin saatiin sitten mitä nopeasti tuli alas, niin laivalla sitten ajettiin myös niitä lauttoja hinaamalla ja sitten loppupäässä sitten kun
kesän loppupäässä, kun matkustajaliikennekin jo Niin, se rupesi sitten loppuun, kun alkoi se autoliikenne sitten jo niin vilkasta olleen, että ei se kannattanut enää sitten niitä matkustajavuoroja. Mutta semmoisia tilausajoja tehtiin sitten niin kuin kirkkomatkoja ja hautaussaattoja ja semmoisia, kun ne tilasi sieltä Ikaalisista, soittelivat tänne sitten, että mukaan mahdollista laivalla tehdä sitten sieltä, niin me aina käytiin tekemään sitten ne usein sunnuntai ja sitten ne hautausmatkat ja sitten niitä lauttoja, niin niitä tuotiin Kovelahdesta ja Heittolasta ja joo, kuinka kauan kesti sieltä Kovelahdesta, niin jos sanotaan nyt Mansoniemen sillan kohdalta, niin tänne tuoda, kun oli hyvä. Jos yhtä mittaa sai ajaa ja hyvä keli oli, se riippui niin paljon se kelistä, mistä päin kävi tuuli, Niin. tai oli tyyntä, tai jos oli purkantulta, niin se riippui niin paljon siitä, mutta kyllä se kesti melkein sanotaan vuorokauden Kovelahden salmistakin, ja se ei olla semmoisen aika lailla mukava keli, Joo. kun semmoinen iso tukkilautta oli. Mutta se riippui ihan kelistä, että monta kertaa täytyy pidättääkin sitten tuolla isolla selällä, Polkonselälläkin, kun oli valtavat aukeet, niin täytyy jäädä sitten johonkin saaren. Niin kun tuli kova tuuli, niin sitten saaren suojaan täytyy jättää lautta siihen ja tultiin väliin poiskin sitten ja mentiin se tahko, huomattiin, että on hyvä keli, niin taas hakee sitten ja jatkaa matkaa. No eikö siinäkin ollut hyvästi, kun se hiitten sarvi ollut, niin sen suojaa? Kyllä, siinä oli kanssa kyllä hyvä suoja. Se on pitkä nokka. Niin pitkä notka kahden puolella ja sitten Markansaari oli hyvä jättää mitkä päin hyvänsä, jos kävi pohjatuoli, ne jätti sinne eteen. Sitten pohjaispuolella, tänne etelän puolelle ja pohjatuulella ja päinvastoin, että pantiin maihin kiinni sitten siksi aikaa. niin, se annettiin se, ja sitten sieltä jäi aina sitten pari miestä lauttavaariksi, että sen jälkeen kun tuuli kääntyikin, niin kuin saaressakin oli, niin ne irrotti sitten, että se pyöri se lautta sitten sen mukaan sen saaren suojas aina, että ei hajonnut puita ja lähtenyt ominpäinsä puita lautasta irti. Että ei suoraan selän syrjään oikein uskaltanut jättääkään, kun se melkein hajotti sitten lauttan, että usein sitten ajettiin johonkin saareen, semmoiseen saaren kupeeseen. Ja niitä ajettiin sitten koko kesä syksyyn asti niin kauan? Niin kauan niitä sitten siellä. Kun jäitä oli? Niin oli. No, kyllä ne aika lailla enempää loppui joko jäät sen tässä, että ei se ihan sitten. Mutta sillä tuotiin sitten muidenkin lauttoja, ettei yksin Kyrönlautta. Joo, suurin osa tuotiin muiden kuin uittoyhtiö. Se oli semmoinen uittoyhtiö, joka sitten Pölkkylä hoitikin sitä. Joo, se oli uittopölkky. Tuoli kaikkien porilaista tavaraa, kaikki, jotka sitten, niillä oli aina etupäässä kiiruukka. Juurikodilla oli vielä niin pitkä matka, tämä Siuroon asti vietiin Joo, ja sitten Kokemäkeen, joo. Ja ennen kuin ne oli Porissa, niin ne monta kertaa sitten oli jo syksy, kun viimeiset lautat pääsi Poriin. Joo, se Pölkkynen oli Kokemäen uittoyhdistyksen. Joo, se oli Kokemäen, mutta se vuokrasi sitten Kyröltä sitten tämän hinaamalla, sitten hinattiin aina sitä. No se oli sitten koko kesät siellä päästit sitten, siellä tuli ihan ympyriäisiäkin. Pyöreitä tehtiin monta kertaa, kun oli hyvät kelittiin, tehtiin pyöreitä sitten, että noin väkeä vähän lisättiin sitten poikasia, jotka lämmitteli sitten vuoroa, ettei tarvitse samoja olla, niin se oli sitten silloin lautareissu. Kuinka iso kone siinä oli siinä Kyrösjärvessä? Se oli höyrykone se oli. 65 hevosvoimainen kone. Jaa. Ja kyllä se hyvin tyhjänä se kulki oikein hyvin ja kyllä se ei se oikein hinaajaksi ollut sopiva, se oli suunniteltu matkustajalaivaksi, niin siinä oli se potkuri vähän siivet siihen sorttiin, että se oli nopea se kierros. Joo. Että se laivan täytyy mennä nopeasti, niin potkuri, niin sitten taas kun se oli hinas paikallaansa melkein joudus hitaasti, niin se rikkoi sen veteen. Joo. Että sitten suunniteltiin jo semmoistakin, että laitetaan siihen semmoinen vähän loivemmat siivet siihen potkuriin, että se niin kuin hinaissa onkin, että se ettei se mene niin nopeasti. Enemmänkin, joo. Mutta kyllä me siltä aika lailla isoja lauttoja silti tuotiin, että eikä sitten
otettiin aina semmoinen isompi väli sitten varppia, ettei se potkurin virta sitten, kun se virta kävi niin kova, niin vaikuttanut sitten siihen lauttaan enää hangannut, että otettiin aina se sinausvarppi vähän pisempi. Joo. Että kyllä se kävi, että kyllä me kovasti pärjättiin sen puoleen. Ja siellä oli siihen aikaan, niin siellä oli se kipparina ja Aallonkalle oli. Aalto oli konemestarina ja minä olin sitten. Sitten oli niitä lämmittäjiä oli. Niitä vaihtoi aina melkein joka suvi toisia oli vanhempia. Se Kuhveltti Reirokin, siellä oli monta vuotta. Mutta eikö siellä ollut niin kuin Jaska, Talosen Jaska ja Eesa taisi olla? Joo, Jaska. Ja Franssi. Franssi oli vähän aikaa. Ja oliko Kallekin? Ei Kalle ei ollut. Kalle, Franssi oli ja Jaska noin. Ja Esakin oli. Niin, mä muistan. Vähän aikaa. Että ne kaikki sitten siinä mielessä, juuri kun yhtäkkiä tarvittiin, niin minä aina sain niin mukavasti järjestyä, niin mä täällä puhun yhtiöllä, että tilapäisestikin, niin sieltä mä saan aina lisävoimaa sitten, niin se on hyvä ottaa sieltä vaan, sanoi Tim Breelikin, kun se hoiti sitten taas Kyrön puolelta niitä asioita ja niin poispäin. Se oli sitä aikaa. Se oli sitä aikaa, että tärkeä sitten oli. Sota-aikana, sitten kun tuli se talvisota, niin sähän menit sotaan ja silloin ei ajeltu tietysti. Niin mutta sitten sitten kun sieltä tulit, niin siinä väliajalla ajettiin. Sitten taas ajettiin, mä pääsin sitten vähän aikaisempaa pois keväällä jo. Niin, sitten toisesta sodasta. Toisesta sodasta. Niin. Se oli viisisyntyneet ja sitä vanhemmat, sitten niin päästettiin jo kotiin. Ja mua oli sitten jo haettukin, sitten mä kuulin sitten täällä, että mua olisi haettukin sitten juuri sen tähden, että kevääksi tänne kotiin, mutta ne sai kuulla täällä sitten tuolta esikunnasta, että mahdollisesti vanhempia ikäluokkia luovutetaan pois, ja se sattui sitten niin kuin paikalle, että viissyntyi, että mä mahdoin siihen vielä, niin pääsin sitten pois ja sitten mä menin heti suoraan laivaan ja ajettiin sitten ja hyvin kiirettä olikin sitten laivalla siinä mielessä taas sitten. Niin kun oli öljypulat ja muut, niin toi kulki haloilla, niin silloin se. Joo. Ja silloin oli tietysti taas kovat lauttojen ajot oli silloin. Niin, ne oli silloin sitten, juuri kun oli polttoaineet. No ja sitten eikö silloin jo taas sitten ruvettu ihmisiäkin ajaa siinä sodan ja sodan aikanakin siinä? Kyllä, siinä ajettiin sitten, mutta kun ei ollut autoja. Niin, mutta etupäässä sitten, kun ne ei oikein kannattanutkaan, alkoi tulla sitten niitä onnikoita. Stendruusi, ensimmäinen onnikka tuli Ikaalisiin, niin se alkoi sieltä tuomaan sitten jo väkeä kaupunkiin, niin se alkoi vähenee sitten tässä Kyrösjärvessä matkustaa. Niin, mutta siinä sodan jälkeen sitten kun oli sitä pula-aikaa, niin eikö silloin sitten jo taas ruvettu ajaa niin kuin kirkkoväkeä ja niitä hautajaisväkeä? Joo, kirkkoväkeä, ne pyysivät oikein sieltä, että lopetettaisiin, että kirkkoväkeä, että sieltä tämmöisiä tilausajoja, paljon niin kuin hautausajoja, semmoisia eri linjoilta, missä ei oltu ennen ajettu, niin ne sitten tilasi sillä lailla eri kyliin. Että Kovelahdesta oli ja Röyhiöstä ja Luhalahdesta ja niin poispäin sieltä selän takaa. Sieltä oli vaikea tulla, oli sitten sankarihautayksiäkin, oli paljon kun siihen aikaan sitten vielä toisia oli sodasta ja sieltä aina tuli kaatuneita, tuotiin sitten kotiin. Ja ne tilasi sitten laivan ja se oli kauhean tyytyväisiä, kun saavattiin hyvä kyyti, ne isännät sitten usein soittivat mullekin, että tullaan lauantaina sitten jo sinne, että matkustajat näkevät, että varmasti pääsee haudalle, niin kun laiva on siellä rannassa jo vartoamassa ja taloissa pidettiin hyvänä. Siellä oli hyvät ruoat sitten taloissa. Laivamiehet pidettiin siellä sitten niin hyvänä, siellä oli koviat ruoat ja se oli siihen aikaan, kun oli se pulakausi kova, kun kaikki oli kortilakaan saanut ja siellä oli sitten pöydät notku sitten, että se oli meille mieluista, saatiin jo lauantaina syödä vatta täyteen ja sitten kun sunnuntaina taas tultiin, niin sanottiin, että ei meillä mikään kiire ole, niin me oltiin siellä ilta myöhäiseen sitten syötiin hautausväen kanssa ja oltiin niin kuin hautausvieraat ja
ja tykättiin aina niistä hautausautosta juuri sen tähden, että noi sai hyviä sakoskoita. Se oli siihen aikaan sellaista, että silloin ei tahtonut saada maitolitraa eikä mitään. Vaikka meillä oli kyllä siinä mielessä oli semmoisia paikkoja, että mulla ikallisesti, että määrätystä paikasta minä sain, kun laivallakin lauttojakin hinattiin, niin mä kävin hakemassa esimerkiksi Kallista, sitä Kallin talosta, niin menin koska vaan, niin sieltä minä sain aina maitoa illalla vielä myöhään, vielä eväntä antoi ja semmoisen 6 litran tokallisen toi kotiin, niin se oli semmoinen mukava apu, kun ei voi maitoa muutoin saada. Ja sitten voita sain hyvin paljon taloista ostaa. Järjestivät sitten vallankin, että piti maailmanmiehiä hyvin pidettyjä oli siinä mielessä, että kun ne näki, että me siellä kovasti teemme ahkerasti töitä, niin kyllä me ruokaa tarvitaan, niin kyllä aina pari miestä lähti maitoreissuinkin sitten veneellä sinne kylään, niin kyllä sieltä aina tonkat täytettiin, vaikka oli kyllä määrä, että se oli kortilla ja eikä sitä saanut, mutta kyllä talon emännät siitä silti antoi. Joo. Eikö siihen aikaan ollut hautajaisissakin, niin siellä oli ikallisissa niin aina sahtia? Oli sahtia. Niin, että sahtia oli. Että siellä sai sitten kyllä päänsäkin täyttää, joka halusi. Joo. Että sai siinä mielessäkin, ettei siellä Janolassa tarvinnut olla. Sitten mä muistan, että eikö sillä ajettu noita yhteiskoululaisiakin, kun autoja ei ollut, kun ne... Joo.